Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään me tehdään mulle toinen päätiimi, nimittäin mä oon tässä jo pidemmän aikaa puhunut, sit mä tekisin joku toisen tiimin myöskin itselleni. Ja nyt kun mä tulin Suomeen, niin on vihdoin viimein sen aika. Ja itse asiassa tähänkään tiimiin ei tule Ronaldoa tai Messiä tai näitä, koska mä halusin koittaa paria sellaista pelaa, mitkä mä olin niin untradeable totseina, joita mä en ole vielä päässyt testaan, kautta on pelannut hyvin vähän. Ja tää on samanlainen projekti, mikä toi mun niinku tavallaan ykköstiimikin. Eli mä teen tätä niinku päivittelen jatkuvasti, teen tästä niinku uusia videoita, että te pääsette paljon vaikuttamaan siihen, että minkä näköisesti tää niinku tiimi muotoutuu ajan saatossa. Ja toi, hei, jos sä voisit hittaa tähän videon tykkäyksestä, tosi mahtavaa, ja jos sä oot vielä uusi täällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta, mut sen pitemmittä puheitta, eiköhän lähdetä rakentaa tätä jengiä. Elikkä toi, mä nyt on opetan mun päätiimin näköjään, se on niinku tässä, tää on mun ykköstiimi. Tosi mä en oo varma, että pysyykö tää niinku Hamsik täällä kärjessä, vai ostaako mä tänne niinku oikeesti niinku hyökkään, koska Hamsikhan on niinku CM kautta CAM normaalisti. Mut tää on niinku se mun ykköstiimi tavallaan. Ja tähän on tulos myöskin Team of the Season Hummels sekä Tots Kielini ainakin ja muitakin päivityksiä, esim. Salahia ehkäpä tai jotain. Mun täytyy niin kun, täytyy vielä pohtia näitä vaihtoehtoja. Mut siis se ei oo tän videon aihe, mä halusin näyttää tämän. Ja mä niin kun en käytä mitään samoja pelaajia niin kun näissä tiimeissä. Elikkä niin kun pointti on just se, että mä voisin niin kun heittää tänne tän niin kun, tän tiimin vaihtopenkille sen mun kakkostiimi ja sitten taas sen kakkostiimin niinku vaihtopenkille tämän mun ykköstiimin. Et silleen mä niinku voisin niinku olla käyttämättä Squad Fitnessia myöskin, mikä on niinku silleen aika loogista. Tai eihän mä Squad Fitnessia käytä muutenkaan, mutta siis näitä Player Fitnessia, mihin mä oon nykyään siirtynyt. Elikkä niinku säästäisit siihen niinku puhtaasti coinsseja. Koska miksei, jos mä kerran pystyn tekemään niin. Plus muutenkin on ihan kiva olla niinku kaksi tiimiä, ettei aina se sama tiimi. Mut nyt mennään rakentamaan se jengi sit niinku tähän jaksoon. Ja tää ei varmasti tuu pysymään niinku tällaisena, mutta mä ajattelin, että tää niinku kiva tähän ekaks, tai tohon niinku ensimmäisen jakson niinku tiimiksi. Me aloitetaan tällä, ja toi. Pistetään nimeksi Torres 2. Mä tiedän, tähän ei tuu Ferro Torresia, mutta eihän tossa mun toi päätiimissäkään tavallaan ole Torresia enää, sitä SPC Torresia. Mut pointti on se, että tää niinku tämä koko päätiimi juttu, missä mä niinku, otin tämän niinku projektin alle, niin lähti siitä, että mä tein niinku jengin SPC Torresin ympärille. Ja tämä Torres-nimi on niinku sitä jäänyt sitten niinku elämään, joten mä pidän tämän Torres 2 ainakin vielä. Joittikin meistä varmaan niinku tyhmä nimi, mutta mitä siellä squadin nimellä oikeastaan olisi väliä loppujen lopuksi? Formana meillä toimii 4-3-1-2, koska toi se on hyvä formation, mun lemppari tai toiseksi lemppari tänä vuonna tällä hetkellä. Ja siihen on helppo koota tää jengi myöskin. Ja lähdetään ihan veskasta liikkeelle. Tässä on myöskin Bayernia ja muutamat pelaajat, koska me tarvitaan Bundesliga-linkkejä. Mä selitän kohta sitä lisää. Mutta tässä ei ole niitä samoja pelaajia, mitä mulla on tossa päättimisellä, niin kuin Tots Philipp Lahmia, Thiago tai Hummelsia. No Tots Hummelsia mulla ei muutenkaan vielä, mutta mä tunsin niinku ostamaan sen myöhemmin. Mutta se ei tule tähän jengiin. Vaan tässä me käytetään totta kai ekana Manuel Neueria. Mä voisin käyttää myöskin tyyliin jotain, esim. Fährmannin informia. Tai sitten Lennon informia, tai Tots Baumania, tai jotain tällaistakin. Mutta ainakin tällä hetkellä mun mielestä niin kuin Neuer on ihan fine, mutta mä nyt otan tähän pari vaihtoehtoa oikeastaan esille. Poistetaan täältä vielä tää nimi. Nimi niin toi. Toi, tsekataan vaan niin nopea saksalaiset veskat. Nimittäin mähän tässä niin kuin, tähän käy linkkeen puolesta kuka tahansa. Kuka tahansa, kunhan se niin kuin saa vaan vihreän linkin tohon toppariin. Eli saksalainen veska Bundesliigasta. Ter Stegen ei käy, koska se on tuolta Laliikasta, mutta sitten on just Bauman vaihtoehtona. Jens Lehmä, jos mä haluan niinku legendaveskaa, sitäkin voisi käyttää periaatteessa. 88 Leno löytyy, ja tässä ne parhaat sit oikeastaan olikin. Ja jos verrataan statsien puolesta, niin esim. Tää Fährmann verrattuna Neueriin, niin toi... No Fährmann itse asiassa on aika tasan sinänsä. Miten sitten Bauman? Neuer vie ehkä aavistuksen Baumanin näissä mun mielestä, ja sitten Leno vielä. Leno on ehkä vähän parempi, tai no, nää on niin tasan oikeastaan nämä kaikki veskat, niinku Fährmann, Baumann, Leno ja Normi Neuer. Totta kai Neuerista on myöskin Tots ja Toty, mihin mä voisin päivittää, mutta se ei ole nyt niinku heti suunnitelmissa. Mutta ehkä mä pidän sit vaan Neuerin, mutta tai no olisi tavallaan siisti ostaa niinku spessukorttikin. Mutta ainakin tähän jaksoon mennään Manuel Neuerille, 92 overall on nice. Ja sit tosissaankin vasen toppari on Jerome Boateng. Ja tää sitten LB Alaba, ne on aika niinku sille ennalta arvattavissa nämä ekat pelaajat tässä jengissä. Alaba ja sitten Arturo Vidal myöskin tässä. Tots Thiago olisi kova.
Ehkä mä joskus laitankin sen tähän jengiin, mutta nyt mä menen ainakin vielä sillä periaatteella, että mulla niinku kaikki pelaat eri tässä kakkosjengissä kuin tossa ykkösessä. Mutta jos te haluatte, että mä heittäisin Thiagon tähän jengiin myöhemmin, niin kertokaa vaan tonne kommentteihin. Mä voisin niinku harkita sitäkin. Mutta Vidal on tosi hyvä box-to-box-pelaaja, niin kuin tiedätte, että niinku siinä ei ole mitään vikaa missään nimessä. On pelannut 34 matsia, tehot 7+5, mutta se nyt ei ole tässä se pointti, että niinku tehtävä ei ole tehdä maaleja, mutta tarvittaessa kyllä tämä äijä osaa myöskin viimeistellä aika hyvin niin kuin CM-tontille. Ja mä myöskin ostin tähän yhden uuden totsi, jonka te tulette näkemään kohta, mitä mä en ole koskaan vielä käyttänyt. Mutta ekana kuitenkin vielä niin kuin tämä RP ja toppari, eli täällä on Team of the Season Marquinhos. Tämä on myöskin yksi niistä totsista, joita mä niin kuin halusin käyttää enemmän, koska mä oon pelannut täällä ihan joku yksi tai kaksi peliä vissiin. Ja mitä mä oon, kaksi peliä pelattuna. Ja mitä mä oon ne kaksi peliä pelannut, niin on oikeesti niinku tosi laadukas toppari. 81 pace, 94 defending, 90 physical. Niinku mitä muuta vois odottaa, että tää on aivan huikee toppari. Totsit hieman, kun se on vielä niinku vähän levelin ylempänä, mut mikä pointti mulla olisi ostaa sanakaan vielä kerran. Markin jos löytyy valmiiksi. Tähän siis sai turnaustotsina ja mitenkä muuta tätä ei voikaan saada. Ja oli kyllä täysin vörttiä hommata se. Sitten RP, meillä on Aurier. Koska mun mielestä tosi laadukas laitapakki. Mä vaan tykkään Aurierista paljon, niinku hyvin tiedätte. Ja yli 100 peliä pelattuna. Tosi hyvä RP, ei niinku oikein muuta voi sanoa. Ja sit tää keski-CM on se pelaaja, jonka mä ostin nyt uutena. Elikkä Team of the Season Sanson, joka oli tässä... Tää oli ainakin Most Consistentissä. Pääsikö tää sen lisäksi vielä tohon Ranskan liigatotseihinkin? Mä en nyt muista, mutta taas kerran voi kommentoida. Ja ylipäätään siis niinku kertokaa tuolla kommenteissa, jos te otan ideoita tätä tiimiä varten niinku tulevaisuudessa. Elikkä Morgan Sanson tosta 87 overall, siis aivan huikee äijä. Niinku kaikista sit vähintään 80, 82 pace on heikoin statsi. Hintaa 53, kun mielestä tässä niinku hintalaatuisuuden näkyy, statsien puolesta on tosi laadukas. Ehkä pieni miinus, ei todellakaan iso, on toi high medium. Et mun mielestä niinku medium tai high olisi ideaalimpi, kun ehkä nousee CMX vähän ehkä liikaa. Mutta kun heittää stay back while attacking, niin varmasti myöskin tulee välillä alaspäin ja maltaa niinku pysyä alhaalla. Niinku tähän hintaan nähdään musta tosi hyvä ostos kyllä. Ei voi valittaa missään nimessä. Ja toi, sitten oikeeseen ja meillä on Blaze. Oikeastaan, pitäisikö vaihtaa Matuidi tohon keskelle ja Sanson oikee CM? Meillä on tää Movember-kortti, onko se sit tää versio? Se on sit tää. Noin, no nyt löytyy oikea joo. Niin pitäisikö pitää näin päin? Tämähän on siis Kemin puolesta ihan se ja sama. Mutta ehkä taas oikeastaan loogisempi näin, niin sit ois niin kun Matuidi, joka kuitenkin puolustaa enemmän, high work rate löytyy, niin tossa keskellä, ja sitten Sanson täällä oikealla, ja nyt on siellä vähän niinku lupakin nousta enemmän. Joo, pidetään näin päin itse asiassa. Käminä meillä on Lacazette, a.k.a. Lacazette. Mulla on pelkästään, mutta siis tää SBC-kortti Lacazettesta, mutta tästä on niinku paljon päivitettävä, jos mä niinku haluan niinku vielä paremmaksi. Mä en vaan vielä viittin ostaa parempaa Lacazettea, koska mulla on niin paljon muita ostettavia. Plus se juttu, että niin kun mä en tiedä, tuuko mä pitämään tätä tiimin tällaisena, että käytyykö mä Lacazettea jatkossa vai en. Lacazettehan toimii niin kun sekä kärjissä että kävinen muista oikein hyvin. Niin kun, no toi passing voisi olla ehkä vähän korkeampi. Niin kun 83 passing, joo se menee. Mutta ehkä vielä joku tyyliin 85 siitä ylöspäin olisi ehkä ideaalimpi. Mutta kyllä mä uskon, että tämä Käminäkin hoitaa hommassa erittäin hyvin. Tosin yleisesti tämä SBC-kortti oli vähän pettymys, että niin kun 24 peliä tavallaan vaan 9+9, et ei ollut oikein mulla se juttu, mutta katsotaan miten tää äijä toimii niin kun tänään. Ja sit vasen hyökkääjä, tässä on taas pelaaja, jolla mä en ole koskaan vielä pelannut ja jonka mä päkkäsin, ja jonka takia just tää niin kun Bayern-linjasto täällä myöskin on. Elikkä täältä löytyy Team of the Season Modeste, kyllä. Eli Anthony Modeste on tässä näin 91 overall. Sain te sitten ilmaista 125 kompäkistä, minkä sai kun teki ne kaikki niinku viikoittaiset TOTS SBC. Mä sain tämän sekä lenssin. Siitä on video myöskin, mä en muista mikä sen otsikko on, mutta se pitäisi löytyä aika helposti. Et menkää tsekkaamaan se, jos teitä yhtään kiinnostaa. Mut siis TOTS Modeste, aivan huikeet statsit. 86 pace, peräti 97 shooting, 94 physical, 92 dribbling. Medium ei ole mikään ihan ideaali, eikä myöskään tupla kolmen tähden. Mut silti näyttää todelliselta biisiltä, niin kun tarpeeksi nopea ja huikee veto ja tankki vieläpä. On innoissani kyllä tästä kortista. Ja sitten vielä tää oikee hyökkääjä on Antoine Griezmann, ainakin toistaiseksi ihan tää normikortti, mut tässä on nyt niinku aika lailla niinku silleen, tähän menee mikä taas on ranskalainen hyökkääjä, tai mä voisin myöskin niinku toi
toi ottaa tämän Player of the Season Edison Cavanin, jota mä tavallaan haluaisin peluttaa, jolla on 95 overall, joka on niinku siinä mielessä massiivinen, niin mä voisin vaihtaa näitä päittäin ja laittaa Cavanin tänne. Ainoa ongelma tässä on, että nyt niinku Modesten kemi olisi 7, tosin Managerilla 8, joten kumpi on teidän mielestä parempi? Modeste full chemistryllä, ja sitten olisi niinku Griezmann, plus mä saisin niinku Sansonin ja tämän Matuidin niinku tavallaan tälleen, mikä olisi ehkä parempi, ehkä, en ole varmaan testannut vielä, vai tälleen, että tässä olisi tämä Player of the Season Cavani, joka kyllä vie niinku Antoine Griezmannin statseissa, jokaisessa oikeastaan, mutta sit Modesten kemi vähän kärsis. Oikeastaan olisi ehkä jopa parempi näin, ainakin tähän ekaan jaksoon, näin kun mietitään, toi Cavani on vaan niin paljon parempi kuin Griezmann. Joo, eli nyt mä vaan heitän niin kuin ton ranskalaisen managerin, niin Modeste on 8. Sitä ylemmäksi sitä ei saa koskaan, niin sillä on jo lojalti valmiiksikin, mutta se nyt ei ole iso juttu. Eli vaikka tästä Zidane, niin toi, miten nyt äijien kemitti. Kaikki ranskalika ja kaikki muut on 10 paitsi Modeste 8. Se riittää ainakin tähän jaksoon. Eli tässä olisi nyt niin kuin tämän jakson ainakin tämä mun kakkostiimi, ja tästä lähdetään sitten niinku rakentamaan eteenpäin niinku mun haluamaani suuntaan ja myöskin teidän haluamaanne suuntaan. Niinku ehdotuksessa saitte tuonne kommentteihin, mitä te haluatte. Mä voisin myöskin siinä ostaa niinku, vaihtaa nää takaisin ja ostaa tänne Tots Kiknakin. Mikä tahansa ranskalainen hyökkääjä käy. Et kunhan toi Modesta saisi full chemin joskus, se olisi kans ihan kiva. Ja tää Team of the Season Andre, Pierre, Gignac tai Kiknak, miten? Se kaikilta laustaisi itseasiassa Gignac. Mä nyt en oo sata varma, mut kuitenkin. Niin toi, täällä on kyllä hyvät statsit sinänsä. Ja mitäs täällä on hintaa? Joo, about 50-60, jotain sitä luokkaa. Niin sekin on yksi vaihtoehto. Mut tänään mennään kuitenkin Cavanilla. Että tässä on mun uusi kakkostiimi. Näyttää kyllä mun mielestä aika kovaa tää, että niinku se kakkostiimi tavallaan niinku lainausmerkissä. Onhan tää nyt heikompi ehkä kuin semmonen eka tiimi ainakin niinku, mitä tulee niinku squadin hintaan. Mut siltikin äärimmäisen kova jengihän tässäkin on. Että kyllä tälläkin niinku pitää pärjätä niinku, ainakin näin yleisesti. Mutta hei, mä heitän tästä näin tuon mun ykköstiimi vaihtopenkin, tai ykköstiimi tänne vaihtopenkille, mutta sitä ehkä teidän ei tarvi nähdä loppuun asti, että pelataan tosissaan yksi peli ykköstivarissa tällä tiimillä, ja nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustajat tuleekin tässä, siellä on Bundesligaa, ja sitten on vähän Espanja, eli De Gea ja toi Tots-toppari Portosta, jonka nimen mä en nyt saa päähän, mutta sitten on Tots Fabian vissiin toi Cammy, vai oliko? Pulisitsia, Belarabia, Hernandezia, Coman, Douglas Costa, Schmelzer, Sokratis ja RP:n nimeä en nyt ehtinyt, tai en ehtinyt nähdä kuka oli RP:nä, mutta siis aika jännät olet, että sillä on niin kuin kaksi laituria, Pulisit sekä Costa niin kuin CM:nä. Voihan toi toimiakin, mutta niin kuin noin hyökkävässä formationissa vielä niin kuin laiturit CM:nä ei kuulosta muista mitenkään niin kuin parhaalta idealta. Ja tästä nyt sitten Sanson pallossa, pelaa sinne Matuidille. Matuidi. Siis mikä toi kosketus oli? Mikä oikeesti toi kosketus oli? Kyllä mä tiedän, että Matuidilla ei ole mikään paras ball control tai mitään tällaista, mutta että noin järkyttävä kosketus, se vaatii jo taitoa. Se vaatii jo oikeesti taitoa. Otetaan vaan pallo pois, toivottavasti ainakin. Ai, come on, menkää nyt joku siihen. Siitä niin, taklaa, ja joo, ajattelin vaan kun niinku... Joskus silloin täällä on jo pilkkuja, mutta ei tällä kertaa, vaan mennään kulmalla. Ja tosissaan Piszczek oli sen RP-nimi, joka tuolla oli jotain ennen ehtinyt nähdä. Lukas Piszczek, Puolan miehiä. Tästä näin sitten, toi heittää boksiin. Miten siellä on nyt noin paljon tilaa? Toi palasi loistavasti ton tilanteen, mutta viimeistely oli aika hepponen. Tossa ei ollut yhtään voimaa. Ja Neuer kyllä torjuu noin varsin helposti. Nyt sit äijät, vähän herätystä. Siinä on Modeste pallossa. Onko tää sellainen nopea tankki, mitä mä niinku olettaisin, että tää olisi. Sinne niin Cavanille. Cavani ainakin on taattua laatua, sen voi sanoa jo valmiiksi. Koska on kyllä jonkin verran jo ennenkin pelannut. Sieltä löytyy Lacazette, loistavasti Lacazette. Ja siinä on myöskin ensimmäinen maali. 1-0, siinä ei kauaa kestä, noin 10 minsaa. Cavanilta kyllä huikea oivallus sieltä. Ja Lacazette on myöskin hyvää liikettä. Ja tällä kertaa myöskin niin Lacazette ainakin niin kuin aloittanut vahvasti, sehän niin kuin sanoin tuossa aiemmin, ei ole mikään mun lempipelaaja ollut yleisesti tää SPC-versio nimenomaan. Siitä Tots-kortista mä tykkään tosi paljon, mitä on draftissa pelannut, totta kai sillä on aivan huikeet statsitkin, ja se on tosi kallis edelleen. Ja se olisi niin kuin unelma tähän tiimiin joskus ehkä,
mutta ei nyt vielä vähän aikaa mennä, kuitenkin niin kuin tavallaan mun kakkostiimi, niin täytyy vähän niin kuin pohtia, mihin niitä coinsseja käyttää ja mihin taas ei. Mutta toi SPC-lakas teki tehnyt nyt ihan hyvää duunia. Nyt se sitten Modeste tekee liikettä. Let's go, ota vaan se pallo, muista ottaa se pallo. Mennään vaan väkisin sinne boksiin. Mitä? Sieltä niin jopa Piszczek taklaa kohtuu helpostikin Modesteen. No, tää ei on uudestaan pallossa. Ei oikein käänny ihan kauhean vikkelä, mutta se nyt ei ole mikään ihmekkä. Koska noin isot jässikät ei kauhean usein, jos ei niinku just kyseessä ole Ibra, niin käänny kauhean smoothisti. Mites sitten Cavani? Cavani hakee vetoa, mutta se blokataan ja siitä mennään sitten kulmalla. Sieltä tullut hakemaan palloa tää Sanson jälleen kerran. Numero 7 löytää Blaise Matuidi. Matuidi on kyllä niin aika hirveä oikeastaan muista pallonkaan. Ja ennen kaikkea se vetoja, niin kuin en kuin sen syötöistäkään tykkää yhtään. Mutta alaspäin se on hyvä. Cavani! Oi, Edison Cavani, siis tää äijä, tää Player of the Season -kortti. Ja tot samalla myöskin, mitä se totsin statsit on tismalleen samat kuin tälläkin äijällä. Niin se on vaan niin fantastinen hyökkää jälleen kerran 1+1 tehoillaan jo nyt. Ja peliä pelattu alle 20 minsaa. Huikee oivallus, etukulmasta sisään pallo. Ja David De Gea on maalillaan täysin voimaton. Nyt vastahyökkäyskängi, come on, Cavani. Sinne niin Modestelle, Modeste vastaan Pelaraapi. No Pelaraapi ei pitäisi mitenkään älytön olla puolustaan. Haetaan keskitystä, loistava pallo! Ja se on jälleen kerran siellä. Edison Cavani viimeistelijänä. Hyvä esityö myöskin Modestelta. De Gea on vähän jäljestä tosta. Että se on voinut ehkä vähän paremmin lukeekin ton pallon nimittäin. Totta kai mä keskitän noista. Hyvä oli keskitys, hyvä oli viimeistely. Ja Edison Cavani jälleen kerran maalitkenne. 2+1 tehot jo tällä hetkellä. Musta tuntuu, että Cavani on tullut tähän jengiin jäädäkseen, koska tää äijä vaan on niin hyvä. Hei! Mitä ihme tilasi aina välillä? Vaikka onkin saanut pallon niinku silleen tavallaan tarpeeksi ajoissa pois, niin silti se on välillä ollut vähän ihme tiloja niinku tuolla noin hyökätä tuolla. Modeste, Cavani, tuleeko vielä se hattu ekan puolen aikana? Ei ainakaan tästä vielä. Modeste, hakee itse ja hakee sen maalin myöskin. Modeste näyttää, että näin sitä viimeistellään. Cavanillekin opettaa vähän, nimittäin Cavani just vähän aikaa sitten koitti samanlaista yritystä, mutta ei mennyt maaliin, mutta Modeste sen sijaan onnistuu. Ja sieltä tulikin samalla tuttu tekstinäyttö, eli connection has been lost with your opponent, eli tää ja luovutti ihan tähän ekan puolelle loppuun 4-0 tilanteessa. Tavallaan mä voisin palata vielä toisinkin, mutta eiköhän tässä nyt tullut ihan tarpeeksi, että tää niinku tiimi on erittäin hyvä jo tällaisenään. Totta kai päivityksiä on tulossa, mutta niinku tää pohja on nyt tässä selkeästikin ainakin niinku toistaiseksi. Et Modeste ja Cavani molemmat 9.4 overall. Modeste teki yhden maalin, Lacazette yhden ja Cavani sitten kaksi. Syöttäjä ne vieläpä Modeste, Alaba, Cavani sekä Matuidi yksi syöttö miehen, että kyllä kelpaa näillä tuloksella oikeastaan niinku lähtee seuraavaan matsiin, mutta se ei ole kuitenkaan tänään vielä. Tässä näette vielä nopeat tilastot, että niin kuin hallitsin ja voitin myöskin kohtuu selkeästi. Et joo, jäi kyllä tosi hyvä fiilis tästä jengistä ja niin kuin tästä vaan sitten päivittämään vielä eteenpäin. Esim. Matuidista on parempia kortteja, Lacazettesta löytyy totta kai niin kuin monta parempaa korttia ja sit ihan niin kuin jotain muutakin liikaa voi koittaa heittää tähän, mutta millä tavalla? No esim. Tähän joku ranskalainen CM, meillä on Modeste nyt kuitenkaan jo Fulhamilla, joten tää Bundesliga-osuus ei ole mitenkään must tässä, että niin kun saa vaan heitä ehdotuksia tonne kommentteihin, jos niin kun vaan on jotain ehdotettavaa, et kuitenkin, eiköhän tää jakso ollut nyt tässä, koottiin niin kun ihan jees tällainen kakkosjengi tosissaan tavalla, että tää on niin kun silti kallis ja toimiva myöskin. Ja hei, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!